Jona burbai vitalle pro gamer dap ne mun meinin joka kähtelit me muin kähtelen koitte mun meinin kähtelit silke vähän mani mo takan kun mä takan ja mani tietää apua vai mani mo lihkasin niin ja mani mo kodden te mani mo kothallen mä tavan mein tälle kähtelit tälle tahkat ta horko huisoma no mun mielan koitte yeah. Hade vain kun sorikaan läkä porpäikki. Saatan iäkään jollakaan, mutta pestä sisäuuritit. Ei, tuulen. Alle häis paikki. Tuohko muu tuohkaa, tuohko rekai holma. Ja nemis pella Shoreline, jaurakattia. Ja muu tavveli rekai holmu ja muu lulleli rekai holmut. Mun juuri sihka ei tiedän, mutta mä speilan tänne juuri takana, että top lehkoi holo, mutta niin kuin monen koitte vanmas just top soit lehke holo, mutta niin kuin lehto kun rieka ehtä al holo, mutta ja tää holo mun mahte koittaa min päältä rieka ei tappe tän varja päältä, tokko rieka ei nuorta pelaa ne holo, mutta muut tähtä eina solo, mutta taas kähti peissat kolma paikkaa. Tälle tästä ora hotelle mil pähtinältä. Tohka kähteli holmoppeissat tälle dekkar unua viessomas dekkar siljo tohka kähteli holmoppeissat ja tällä vantsa staffa no kun mä kohtum hana staffa loknoratan vantsa staffa tohka peissa kähteli holmoppeissat ja tällä tanien kun tohku riekaa tähte aliemushauta tässä seittiisi että bossa sanitar ja susset hui diura ja annollis arvollis tinkat ja tehtat olmut aalot haalihit. Ja lähi based on a true story. Based on tänne kittää Köpenhamn. Mitä meillä on Emilin pookoistit. Pookoisti kun me muistais, että ne toltsit. Täällä kun me olemme nazistit. Ja det maitsainko ofto olomu tälle mun taveli rekaan. Ja moin manna hotelli, tämän kun dar på ekar automaattabissu. Ja mulla on huidaa kun spelan Shoreline, joten kun tämän kertinen, mä olet manna ofta vissiä steven alla, mä olen toppit sohkaa huoretiet. Vain viikko olomu mietäkol manna me teitta kolmaa paikkimme mun eske namuan. Ja nu mo kun sen tokko manna man tievaida maitsainko tän oloma. Tämä kohtaan oftalum. Tiedämme selkäs vertti. Ja tiedäkin järjeltä, että meitä olmus alle järjää, kun spelar Tarkov, kun kotta oftalomu. Leikas snubbolma ja letskas vertti. Tänko tää sitie on kaske. Leikas vertti ja kalletas heille haktunas olmus. Ja just on oin hiukan taas. Musta vähän vaan lihko, kun tää tahpuvoi. Tää spelar lakta suuret dyri, bugga. Vaan just salmalaasnalta. Saat salmalaasi pizzan hinnalla sotsien tällä vain sahta arvosotsien näin tuaimata spelan. Muhten salmalaasta kiltet. Merkkaa tätä. Hoin hypuori merkkaa ja suova tätä. Ja nanna olemaan letsekään salmalaasta. Ja just tässä ei liitty leimään tätä salmalaasta. Mä jääkö liitty vainan suunnu puori. Mä liitty aitaan suunnu jotain, kun mä kestin tänne sarvapissa optiikka tätä. No, että mä jääkö liitty teivän suuden ja vuostas luodan jollakaan vaivai. Ja just tässä ei liitty leimään tätä salmalaasta. Että suusivalle häyslihkoa, muusiborilihkoa ja nuotargeevai. Kostele, tää on. Tuulen tästä suuji ja pyssyjä. Ja nuko kullevet mä namuan de suuji, ehkä ne suujipirrat ja su dinkkapirra saarna takkiviidiä. Tällä niinku, kun mä olkaan takka sarvapiutu hommikin, kun mä talvolakaan, mä oltaan huitiura pissomassa huibora optiikka, puuri pissluodet, mutta huiha ei suojia. Ja tässä kannattaa, tällä tahti mu kähtsälän kauna olumit, keinne purjetinkkat ja sintekotti ja valde sintinkkat. Ja kun mä vain palkasta mutinkka, kuotaan tässä spelen kaunu tahkatus. Tuon saattaa tahkuussa uasti tinkka ja
Ja kun palksta teihin, just jakta kolmas kauna tehtävästi rohtulotta päivä manjel, päivä maat päivä manjel. Ja nu mä tahkin, mä palksin tehty mun heistä tinkkai, että sihkai puhut tahkaa sen roktat päivä manjel. Ja valtan sun tinkkai. Suslet sekä raskabrillernalta ja tällä semmoinen kiltenä komoinen suu, tämän optiikkat, just tuota kodden suu. Ja man kuulet sen tämän tahkan, tämä mun julkikin vuolekin tohkan TV kuului, koska mulle se meidän vaati sitä mun keinoin, mulle sen meidän vaati, että on outo kalkka, ofta reidi, no kun kohti allt juthattat kohtokkat, metokkat tahkat, koska on kalkkat, ja muus liian mun keinoin, mä kalkan vaati, mä kalkan manna tohku, ja tämä olen man julkimällä tohku, man kuulet sen taulamaa kodtaan. Mä jahka kuulen juoka tämän tievenalta, millä mulla oli lisäälläkin jahkat, ja tällä huojen huitaavassa, kun kuuluvat juoka mä sitten on takviita kukki jalka jahkat. Mutta toppile mihki ja hotelli muin kalkka muselt pissu tässä tänne hotelli, tällä vain tokkalla kauttamatta pissut, kun hotelli sistä joka päätöstä. Padden soht, tappeltiin perustit, den jeni. Vai onko mihki lihkam? Käykö tarkkeesta kiehtä? Kakan pökki. Muuten laagan suurmannan. Join mihki lihkam, hä? Tääpä ei ollut mahdollista lihka, tääpä en koulun tupko se mun kehtän täällä. Teillä on patsen hotellin, tohko menkin luolikin mun seltä. Mun siltä paro kuin pissu. Tohko aika aittumaatta pissu lehkit. Mä heidän se on vinkki toukkupajassa. Stora hotelli. Ja tämän kollen hui kasko tämän paikki, tämän jaurakaddien kartta, tämän map nuko kohti, mun on nuolle kaskua. Ja tää leiketä paikka, koska mun liikun lihka, just tai tiedän olla tappet zohkaa ja huoreet ja pisti siis zohkaa huoreet. Ja toi vähän toblissa ruksista allua, ja tämän tahknalla tälle ruossa sniper, ruossa AI sniper sarva beauty. Ja tällä huipore katso kun toutumääräkkana, että just tälle ein elämä, tää holma ei milloin tahknalla teillä holmu tappeleemassa tämän koulun, tenko jos olum pohti lahka aika pahtjet, tässä sniperaika pahtjet ja tästä olmu letä pirata koddessa huitaa ja tämä huipuro märkänä, että lega pakta kolmus leemasen tappelein laksin, ennen kuin mun kehtsän tohkan tahki kuului, kehtsän lega en elämä ja täällä kun kaskua paikka tappelin, no ei ollut mun lihki ja kun mun vaatisi mennä rahpa, siis te olmu pohti muu ainet ja te tahku oikein juokaa. Mas mun mielen kohtaa kun valaporia parkkua. Ja padsen juokaa. Ja tiedä, minä sahti pisaan, että mä tiedän just kosti holmaa leimi ki pahtsamu. Täällä loppu vähän patsilistop kuhkeen tieven alta. Ja tässä valpuori pissa. Mä kuulen jiena, että tässä valpuori storaa pissa. Luoda mä sahti mun koddi, että valjotaan, että veikkumassa puolet suotsia. No muista kuokta veilas vuodaan. Mä sahtan julket ketterasta, jolaka luksua. Tai mä sahtan pisanit. Tämän tievaa puolella koslein just täällä. Ja tuostut tämän olomumi pohtaa. Mutta hilkko asia kun puhutaan tuosta so ainakin pohtaa pajel. Tein kun tässä laalutte outa mun nimko pohtaa pajel. Ja moin haaleka koulilta tievaa rautteen, tein kun tästä olmu sihkari kähtsä, tievaa kuuliin ja supissuin. No jos mä koulaan tapahtan jollakaan vaivai. No mä aina vielä suosittelen juolaka rastaa kettiä viehkalit. Ja mä tiedän, että mä saatan tahkat valla alekit. Tanien, kun muu ja tänä olmukaskan le peetset.
jos mä viekkalan ketterästä, te pohtaa pähtsä kerrakat, pohtaa kokso muu. Tai jopa vaine muunu puorit, tai saatte pähtsä muunu puorit, kun vaine muu, te just koska mä olen kun jauhka pähtsä kerrakat tuhkaita ja noin viitas, että noite mä tahkan ne valin jollakaan taas mun viekkalan jollakaan rastaa kettiä ja vähän toppelis, koska mä saahtan te jorkkei ja kähtei sutusta vähän kuhkilis, kun musta sarvapiutu pisso meni vuoroptiihka ja saahtan kuhkeen pähtsät. Saamme siltä tuotevan olla takta kolmus. Tämä on valtiimi sarvapisso. Tämä saatte rebiikkustit. Vain ehkä minä. Ehkä tuoppaat generat. Just. Puhu ulkoa manja. Sitten ulkoa manja. Tämä on taas addelanti. Joo, jahka mollen tieppi. Mä jahta nää tahkat. Te jahka mollen ties, koska paatsi mu. Mitä merkiksi että luvullakaan mun mannäi. Tunni häis paikki. No mä et saa pistä sisään. Tuolla. Täällä puhutaan. Mä koddun. Koddun suunni. Vaimo. Ja det missä ahti aktiivikestä, niin kuin musi ole lihko ties. Mutta se just kun vaadimme tohkutan nuppia piestä sisään, kun mä olen kuullut hienoit. Ja tarat sai muinen tehtään ahtaa liikaa kohties. Mutta mä kuulen tälle vaan kohties. Mä alkan kuulla, että olks päältä alkan kuulla vähän hienoja ja alkan kuulla kurua päältä ne hienoit. Ja demo tihtänä, että okei, tälle vaan kohties. Ja muu tihtänä, että tämä hepä tietä koska molen. Tämä hepä alkoilla kullomu, hepä kellä rektala, mun jaklepä vielä vainaan, mutta hepä tiedä, että mannan tiedä, koska molen just täällä. No, että tämä muu tahke, mä tutsun jaskat. Ja kun tutsun jaskat, hepä kullomu. No, mä tutsun jaskat, kultoinen te hienait, kähtsän hienäkön kullo kopsta mannapa, kopsta viehkapa. Ja tämä on se vuoret ja vain, että hiena pitää sikt pissun ja tuovuotan hiena. Ja tuovuotan hiena tässä aika ihtiöpä ja te pahtsit. Mä koddun. Ja te kyllä sitä vuostasolmaa koddan, te mo tiihtänä, että sitä solmaa ilman nulahkaa. Mä kuulen hiena, että ilman juuri samma lahkaa, kun tämä holmaa mä koddan. No, että mä viehkän tämän jorkkeen, mä viihkän manskuului. Tänen kun tästä olmaa milen heikkan, tästä vissa sitten täällä kähtsällä viehkän pissujena kuuli, muu pissujen kuuli, koska mä oon koddan vuostasolmaa. Tämä viehkän pissujen kuuli, täällä huitaa avasta viehkän, kun pissujen kuuli. Kun kuuluu, että muusilla hauttamatta pissua, te hui aleketus rohkat. No, että tänne mä viehkän vähän toppeli, pisanin, jorkkein ja siktiin jena kuului. Mä kuulin poi vieka, den tieven alla. Siktiin jena kuului
ja te vuoden tässä kun ihtaa. Tässä kun olemme ihtaa, että mä pahtsin. Tässä kerkkäin ei pahtsi, muu vähän moddi. Tähi däivä mun puoli. Moinen, että muu junouti vihtä meitä vähän outo, eli koitti teivä luoda. Teille kärkän sikti mun puoli. Mutta mä kerran koin sukotti hoitoa kotiin muu. Kotten suunni. Ja tarkkovis luokta kun jolkkaus me minä alt suvuotte gospella että just ofta lomakotta että tällä on toplal nubbolmai just nu kokta kotta plal kolma just kolma kotta plal neljä just neljä kotta että la vida holmai tässä saat lehke vihtolom hofta jahkon tällä äänemus mä saat lehke hofta jahkon ja tein timu aina vet muu na viehka mä vain viekan outs manus mä lihkan vallan ja siittojen lihkan kehtsän jo kuului niin kuin mä kun muin vainike muin alkoi muin vainan kenkä niin kuin mä vuorutin että Suomessa pahtsamu ja temo saatan järnän kun kullu kosta leeda holmuske kosta leeda kolmat tänne mä viekan nautsmain se lihkan jo kuului ja vuortanussa Suomessa mun pahta kun mä vain kenkä vuortanussa pahtin järnän mutta tää kertee jakta pahtsamu tää leikkuusu kohtaa täht tää letse alla level olla mutta ja mä letsin hui illas hui pore mielän kun letsin koddan sunnutain kun sun se pore tinkkas pore pisluota pore suojet ja noin me mä sahtin te solaite. Huhhusta. Tarkkista kiehtä. Aina pesän kun mä heikkan olks. Yhtä pohtaa, että millä mun mielen valla vattiasta, tällä pesä olks heikkain. Tämä kun tähillä halunut tiehtäläs. Toplahalo olom houttuon. Toplahalo muuten AI-botta, mi sahtautu kotti haularin vihtalmeetara järjestytys ja pahtu haularin vai. Tää sahtaa tahpa uutti ja tässä huitaa tahpua munja. Ja tällä pessä tällä olks, tällä mun ulemiel. Pesti kun tinkkä kun olks mä sahtan, niin voutetiin ruuduita ja käytti hoitoisivas. No kun mä tää vielä antahka, että mulla antuisi käytti tinkkä, että mulla iestarpi mehku asti kuassakin. Ja minkälaista varjapeilla ei rieka, mulla on aina heskuvuot saihin tekossa min varjapeilla ollut rieka, että missä neljä paikkaa, koska min peessä olko tällä vantsastaffua, ja tällä kokte paikkaa vähän nuorettelis, ja tällä kehitin tavimuskeetin meillä Rock Passage. Ja tähän olemme kellet nuorta peillä ei riekaan, tohko neillä riekaan ollut, mutta tällä nuorta peillä ei riekaan, tämä peessä kolma paikkaa, onko tällä vantsastaffua, tohko samalla nämä, ja tällä Rock Passage, millä kehitin tavimus on. Ja tein vielä varjapeilta akta paikkaa. Ja tällä on ihan uudaa spelen, tämä Rock Passage, millä kehitin tavimus on, ja vantsastaffua, kun samalla nämä. Täällä on aalu rapaasta, topi aalu peessä olks. Täällä on muuten ehkä prosentta veilasvuotta, että täällä rapas. Ja mä oon vulkin kähtsälitta vantsastaffua, enkä lagaamus muu. Just teillä rapas näitä mun liitän sahtaan jo atki, että onko vielä nuorehteli kähtsä toppeessa olks. Mutta tää kerti mus hui lihkoa. Tähi rabas ja mun peessan olks ja toppelin mahka olmu outtuan, toppelin mahka spjällitä ja aipotta, matte mahkodmu. Tuulen.